Tänään me hoidetaan tämä. Viimeksi kun te olette nähneet tämän peikon, niin me istutin tämän tuohon semihydroon kasvamaan. Ja siitäpä oikeastaan en olekaan tehnyt sitten sen jälkeen minkäänlaista päivitystä, että mitä tälle peikolle kuuluu. Voin sanoa jo, että hän on elossa, mikä on tosi positiivista. Mutta tämän kanssa on ollut vähän semmoista, miten se nyt sanoisi, vuoristorataa. Aluksi siis näytti, että tämä sopeutui tosi hyvin siihen semihydroon ja all fine, all good, enkä sen enempää kiinnittänyt siihen huomiota. Mutta sitten aloin kahtamaan, että kun tämä ei oikein siis tehnyt mitään tosi pitkään aikaan, että minun pitää ehkä tsekata ne juuret. Ja no, sitten minä katoin ne juuret ja sieltähän oli sitten suuri osa niistä juurista, noista ilmanjuurista lähinnä, niin mädääntynyt. Ja mietin sitten vaan semmoisen radikaalin ratkaisun, että mie vaan leikkasin ne kaikki pois, jätin ehkä yhden ilmajuuren sinne ja laitoin tämän sitten takaisin tuohon veteen juurtumaan. Ja se on nyt sitten ollut tässä samassa paikassa ja tuossa vedessä koko tämän talven. Ja tällä on ollut siis vain 2 tosi säälittävää kasvivaloa, mutta siitä huolimatta tämä on tehnyt ihan tosi hyvin juuria. Tämän istutuksen olisi voinut tehdä jo aikaisemminkin, mutta elämä. Ja se ei ole kyllä muuten tehnyt yhtään mitään, mutta niitä juuria on tullut ihan tosi paljon, mikä on ihan tosi hyvä. Ja tänään myös sitten istutetaan tämä peikko takaisin ihan ruukkuun kasvamaan. Ja me haluan tehdä asiat nyt pikkusen eri tavalla. Että tänään me ei laiteta tätä semihydroon, missä tämä oli, vaan me laitetaan tämä semmoiseen ihan kookospohjaiseen aroidmixiin ja samaan ruukkuun, missä se oli, mutta kasvupohja on eri. Pahoittelen jo näin valmiiksi, me on ollut siis kipeänä ja minulla on tämmönen hyvin tukkoinen olo ja varmaan kuulostankin tosi tukkoselta, mutta koitetaan pärjätä nyt ainakin tämä video. Ja sen lisäksi, että minä on ollut kipeänä, niin minä on ollut poissa täältä YouTubesta ja ylipäätään somesta aika pitkälti. Ja olen tästä siis itse hyvinkin tietoinen ja osittain se on ollut ihan tämmöistä tietoista poistumista ja osakseen se on ollut myös semmoista irti päästämistä, jos silleen voisi sanoa. Minä olen ollut siis tosi väsynyt tässä talvella kautta keväällä. Se väsymys on tullut tosi pitkältä ajalta, että se nyt ei ole pelkästään tämän talven aikana kertynyttä väsymystä, vaan ylipäätään on ollut tosi väsynyt. Ja osa teistä ei varmaan ehkä tiedä, mutta meillä on siis koiranpentu. Pennutettiin siis tuo meidän oma koira ja sieltä tuli vain yksi pentu. Ja se synnytyskään ei mennyt todellakaan oppikirjasta. Siinä oli monta muuttujaa ja hyvin paljon oli semmoista stressiä ja epävarmuutta, että mitenkä meidän koiralle käy ja mitenkä pennulle käypi. Mutta nyt voin sanoa, että kaikki on hyvin pennu ja koiran osalta. Että meidän koiranpentu syntyi tuossa lokakuussa, että siitä on jo 5 vuotta. Ja hän on erittäin vilkas tapaus. Meillä on pitänyt meidät kyllä hyvinkin kiireisinä. Mellu, mitä teet? Hei. Lyhyesti sanottuna niin yritän tulla takaisin, en lupaa mitään, mutta joo, kiva olla taas täällä ja otetaan tänään tosiaan tuo peikko nyt sitten työlistalle. Nämä lehet on siis ihan valtavat ja siis onneksi nämä lehet ei oo ottanut juurikaan itsensä siitä, että nämä kaikki juuret sieltä mätäni ja me leikkasin ne pois. Että nämä lehet, millä minä tämän pistokkaan sain, niin nämä on ollut ihan fine. Mikä on aika ihanaa, koska nämä on näin upeita nämä lehet. Ainut vaan nyt sitten tässä, että tämähän oli tekemässä vähän uutta lehteä silloin, kun minä tämän sain. Ja se uusi lehti on tässä. Tämä on monesti käynyt minulle, että jos on uusi lehti tulossa pistokkaalla ja sitten se katkotaan ja sitten vielä noita juuria joudutaan uusiksi laittamaan ja katkomaan ja muuta, niin yleensä siis nuo lehet, mitkä on tulossa, niin ne kuolee pois. Et siitä on nyt sitten jäänyt tommonen tynkä. Mä mielenkiinnolla ootan, että miten tää lähtee kasvamaan. Tekeekö se tosta tyngästä uuden lehden vai aktivoiko se sitten tuolta jonkun uuden kasvupisteen. Mutta tää uusin lehti nyt on vähän tämmönen sad story, mutta no, minkäs teet? Minä olen siis koko tämän talven halunnut siirtää tämän peikon tonne meidän olkkariin, mutta koska nämä lehet on siis niin isoja, että se tarvitsisi siis jonkun tuen tai kasvualustan, niin se on nyt ollut täällä meidän kuvaushuoneessa, kun tämä oikeastaan on ainut paikka, mihinkä minä on saanut ton tolleen järkevästi
niin kuin tuettua, että minun kaverilla on tästä samasta kasvista pistokas, tai samasta ruukusta ollut pistokas, ja hänellähän se on kasvanut ihan tosi hienosti, ja minä olen tosi kateellinen. Että hänen pistokas on tehnyt jo monta uutta lehteä, ja niissä on ihania noita reikiä ja kaikkea, ja joo. Tämä minun on nyt vähän joutunut kovemmalle koetukselle, mutta minä olen vaan niin onnellinen, että tämä on elossa, koska tämä on siis niin hieno. Ja siis jos ihan tosi paikka tulee ja tosi hankala paikka, niin tämänhän saisi niin kuin katkottua nämä lehet niin kuin ihan alas ja että aloittaa sen kasvun ihan alusta tuolta rungosta. Mutta koska nämä lehet on ollut näin hienot ja nämä on kestänyt näin hyvin, niin onneksi ei ole tarvinnut mennä niin kuin sit siihen pisteeseen asti. Tällä peikolla on siis ollut ihan vaan tämmöiset tosi pienet kasvivalot. Tämä on niinku pohjoisikkuna, niin tänne ei siis tule juuri ollenkaan semmoista niinku suoraa auringonpaistetta. Et ihan aamulla täällä on niinku luonnonvaloa enemmän, mutta tämä peikko on nyt siis selvinnyt näiden 2 säälittävän valon kanssa. Mie niin ootan, että mie saan ton tonne olkkariin, missä se saapi niinku ihan älyttömästi luonnonvaloa. Että jos se nyt rupeisi sitten vihdoin kasvamaan. Tätä projektia varten minä olen nyt sitten ostanut tämmöistä kookoshaketta, mikä on niin kuin karkeampaa kuin semmoinen ihan tavallinen kookoskuitu. Minun kaverilla, millä tämä peikko ja kaikki muutkin kasvit on kasvanut ihan älyttömän hyvin, niin hän käyttää tätä. Niin minä nyt sitten ihan niin kuin röyhkeästi matkin häntä. En ole tätä aikaisemmin käyttänyt, mutta jotenkin ajattelen, että tämä voisi olla tuossa altakastelussa aika hyvä, kun tämä on vähän rouheampaa. Ja tää ei pysy niin kosteena kuin sitten semmonen tavallinen kookoskuitu. Sitten minulla on tää sama ruukku, missä tää oli, kun mietän istutin ensimmäisen kerran. Jos et ole nähnyt sitä minun aikaisempaa videota, niin mie pistän sen johonkin tähän kulmaan. Niin käy vilkaisemassa se. Mie sillä videolla pulttasin kiinni tämän maailman isoimman kookostukikepin tähän ruukkuun kiinni. Että tää on niinku ihan kiinteinä tässä ruukussa nyt sitten. Tämä altakasteluruukku on siis isoin ruukku, minkä tuolta Elholta saapi. Ja tässä on nyt sitten suojaruukku, mikä kuuluu niinku tuohon altakasteluruukkuun. Ja tää on siitä hyvä, että tässä on siis nuo renkaat alla. Ja siis kattokaa tätä lekan määrää, mikä tuohon ruukkuun on mahtunut. Siis ihan niinku järjetön. Minä teen nyt silleen, että minä laitan tätä lekaa tänne tämän ruukun pohjalle, koska tää on sitten semmoinen systeemi, että siellä olisi vettä koko ajan tuolla ruukun pohjalla, niin tää ehkäisee nyt sitten ton kasvualustan homehtumista, kun siellä on vähän niin kuin tämmönen, siellä on ojitus. En tiedä, miksi sitä sanotaan. Mutta kuitenkin, että se, niin kun se kasvualusta ei niin kun seiso siellä vedessä, vaan siellä seiso sitten nämä lekapallerot. Eli tässä mulla nyt sitten on tuo hake, sitten mulla on hohkakiveä ja sitten nuo lekapallerot. Mie teen näistä nyt semmoisen hyvin niin kuin yksinkertaisen sekoituksen tälle peikolle. Mie laitan tuonne pohjalle jo tätä kasvualustaa ja katsotaan sitten, saadaanko me miten tuo peikko köytettyä tähän tukikeppiin.
Tää meidän kylppäri on siis tosi pieni, tai tosi pieni verrattuna tämän kasvin kokoon. Tää niinku just ja just mahtuu tänne meidän suihkuun. Mut minä siis seuraavaksi ihan vaan laitan vettä ton kasvualustan läpi. Tää saa nyt ihan kunnon kylvyn ennen kuin laitetaan tätä yhtään mihinkään. Niin. Oi, onko jännittävä juttu? Onko jännittävä juttu? Se on koko soketta, niin se on. Meillä on tosi ihmisrakas ja tosi vilkas. Etkö ookin? Niin sinä oot. Hei hei. Hei hei. Hyvä, just noin. Siinä se peikko nyt sitten on. Tää järjestely varmasti vielä muuttuu ja nämä huonekalut hakee paikkaansa, kun tällä hetkellä kaikki huonekasvit pitää olla yhden koiran ulottumattomissa, niin tuo peikko nyt sitten on tommosen pienen pöydän päällä. Tällä hetkellä tämä nojatuoli nyt on aika lähellä tätä peikkoa, mutta meillä nyt ei ainakaan vielä ole näyttänyt mitään suurta kiinnostusta tätä peikkoa kohtaan, että pitää sitten siirtää tuota nojatuolia kauemmasta, jos hän tuosta nyt jostain syystä kiinnostuu. Tämän kasvihuonekaapin kasvit minun pitää nyt sitten uudestaan järjestellä. Kun tämä peikko on tässä, niin se vähän niin kuin peittää tuota kaappia. Ja tämä Crystallinum oli alun perin tuolla nurkassa, mutta se ei jotenkin sopinut siihen, kun tuo peikko vaan peitti sen. Niin minä nyt sitten siirsin sen ihan vaan tuohon reunaan, että se on poissa tuon peikon takaa. Mut joo, minä nyt toivon, että tämä peikko lähtee kasvamaan. Ja olisi ihana, jos se valtaisi vaan niinku tämän nurkan tästä. Se olisi niinku minun unelma. Että ainakin tässä olohuoneessa tämä peikko saa nyt paljon enemmän valoa. Niin minä toivon, että se lähtee kasvamaan. Ja pitää katsoa vielä, että mitä minä teen tälle nurkalle. Että siirränkö minä nämä kaapit jonnekin muualle. Ja tulisiko tähän sitten kirjahyllyä tai muuta. Mut joo, tää on nyt tämän hetken setuppi. Minä nyt alkuun kastelen tätä peikkoa niin kuin suoraan tähän kasvualustaan. Mutta minä ajattelin, että kyllä aika nopeasti rupean vaan sitten niin kuin tänne säiliöön lisäämään vettä. Toivotaan, että tätä tykkää tästä altakasteluruukusta. Että minä toivon, että minun ei tarvitse tehdä tätä enää uusiksi, tätä juurruttamista. Niin pidetään nyt sormet ristissä, että tämä tykkää tästä kasvualustasta. Tähän kasvualustaan olisi voinut laittaa niin kuin kaikkea muutakin. Siis ihan kookoskuitua ja biohiiltä ja matokakkaa ja muuta, mutta tämä oli nyt mitä mulla tuolla kaapissa oli. Menin nyt sitten näille ja minä luulen, että tämä peikko kyllä viihtyy ihan tässä, että nämä on kyllä tosi niin kuin kovia tyyppejä, että nämä ei kyllä suuresti mistään hätkähä. Et kun nuo lehetkin on noin hyvässä kunnossa, vaikka minä täältä niin kuin ne kaikki juuretkin otin ja muuta, niin minä uskon, että hän kyllä tykkää tästä. Nämä Elhon-ruukut on kyllä tosi kivoja. En ole hirveästi itse käyttänyt näitä altakasteluruukkuja, niin tämä on minulle vähän semmoinen uudempi juttu. Ja varsinkaan näin isoa kasvia ei ole ikinä ollut altakastelussa. Jännän äärellä ollaan. Pitää ehdottomasti tehdä uusia update-videoita, että mitä tälle peikolle sitten kuuluu. Minä päätän tämän videon tähän, niin kiitos sinulle ihan tosi paljon, että olit tänään minun mukana. Ja me nähdään sitten minun seuraavalla videolla. Moi!